Eli näytän teille, miten kantorepulla saa vauvan laitettua selkään suhteellisen turvallisesti. Eli reppu on alkutilanteessa tässä lonkalla, sen verran löysellä, että se pääsee pyörimään. Laitetaan vauva. Näin. Asetetaan vauva siihen paneelin kohdalle ja nostetaan paneeli tänne selkään. Ja tässä vaiheessa, pidäpä pää siellä, noin. Tässä vaiheessa molemmat olkaimet pitäisi saada näin otettua nippuun. Otetaan ristikkäisellä kädellä niistä kiinni ja pujotetaan tämä etumainen käsi jo tässä vaiheessa omalle paikalleen. Sitten hömpsäytetään ja hömpsäytetään. Otetaan tämä toinen olkain ja pujotetaan käsi siitä läpi. Vauva pysyy koko ajan tuolla selässä. Sitten kiristetään. Kiristetään myös tämä hieman löysällä oleva vyö ja sieltä se on.